Mutta ennen kuin me päästään siihen hienoon lukuun, jossa Pyhä Henki tuli maailmaan, me mennään apostolien tekojen ensimmäisestä luvusta sitä loppujaksoa vielä läpi. Jakeet 12-26. Jeesuksen seuraajat valmistautuvat helluntaihin. Ja siinä oli 2 kohtaa: yhteys, jakeet 12-14, järjestäytyminen, jakeet 15-26. Mistä on kysymys sitä yhteydestä? Kun Jeesus ennen taivaaseen astumistaan puhui opetuslapsille, hän jatkuvasti opetti heitä tekemään työtä ei yksinäisinä tähtinä, vaan sellaisena tiiminä, jossa he luottaisivat toinen toisiinsa ja rakastaisivat toinen toistaan. Ja hän jo ennen Golgataa puhui heille siitä Johanneksen evankeliumin 13. luvussa, kun kaikki tulevat tuntemaan heidät hänen opetuslapsikseen siitä, että heillä on keskinäinen rakkaus. Ja jos on 2 sanaa, jotka merkitsevät noin ihmisten välisissä suhteissa suurin piirtein samaa, niin ne 2 sanaa ovat rakkaus ja yhteys. Ei ole olemassa todellista, aitoa, sydänjuurista sydänjuuriin menevää yhteyttä ilman rakkautta. Ja siellä, missä on rakkaus, siellä myöskin syntyy aina yhteys. Vaikka ihminen olisi toisesta 10 000 kilometrin päässä, niin siellä on sittenkin se yhteys. Jos ei aina kasvoista kasvoihin, kun siinä voi olla välissä joku puu tai joku kallio ja silmät saattaa olla liian likinäköiset nähdäkseen sitä 10 000 kilometriä ja maapallokin kaartuu niin ikävästi, ettei siitä näy läpi. Mutta siitä huolimatta on sellainen linkkiyhteys Kristuksen kautta aina, siellä missä 2 uskovaa ihmistä Kristuksen synnyttämällä rakkaudella rakastaa toisiaan. Ja sanoisin, että tämä yhteys oli jotakin, jota Jeesus opetti. Hän asetti ryhmän, solun, asettamalla apostolit elämään hänen kanssaan. Ja on merkillinen juttu, että Jeesus itse asiassa hyvin vähän käytti aikaa jonkun opetuslapsen kanssa yksinään. Hän puhui jollekin Pietarille erikseen, vastasi Tuomaan ja Filippuksen kysymyksiin erikseen, mutta siellä oli aina muita opetuslapsia läsnä. Ja kun Jeesus antoi Pietarille oppitunnin jostakin asiasta, niin ne muut siinä saivat sivutuotteena kuulla sen saman oppitunnin. Ja näin opetuslapsijoukko kasvoi sellaiseksi ryhmäksi, jossa jäsenet arvostivat toinen toisiaan, jossa he rakastivat, jossa oli yhteys. Ja tämä oli sitä, miten Jeesus valmisti heitä. Ja apostolien tekojen ensimmäinen luku kokonaisuudessaan oikeastaan kuvaa tätä. Jae 4, kun hän oli yhdessä heidän kanssaan. Siinä oli Jeesus heidän kanssaan ja kaikki olivat koolla. Sitten jae 6, niin he ollessansa koolla kysyivät häneltä ja niin edespäin. He olivat jälleen tiiminä koolla. Sitten kun he näkivät Jeesuksen astuvan ylös taivaaseen ja he eivät oikein tienneet mitä tehdä, niin eivät he kukin menneet omaan kotinsa ja miettineet asiaa. Eivät menneet kirjastoon ja kaivaneet jotakin hakuteosta, että mitä sanotaan Jeesuksen taivaaseen astumisesta, vaan he yksinkertaisesti menivät ja miettivät sitä yhdessä. Jae 13. He menivät siihen yläsaliin, jossa he tavallisesti oleskelivat. Pietari ja Johannes ja Jaakob ja Andreas, Filippus ja Tuomas, Bartolomeus ja Matteus, Jaakob Alfeuksen poika ja Simon kiivailija ja Juudas Jaakobin poika. Nämä menivät ja pitivät solun kokouksen. Miten me oikeastaan suhtaudutaan siihen, kun tapahtui tällainen kummallinen asia? Tässä me oltiin Jeesuksen kanssa ja iloittiin, että hän oli noussut kuolleista ja hän rupesi puhumaan kummallisia asioita, että hän menee isän tykö, sitten sinne hän meni jonnekin. Ehkä se suunta ollut suoraan ylös. Ja jotenkin tapauksessa hän häipyi niin, että he saivat konkreettisen havainnon siitä, että Jeesus meni isän tykö. Ja tätä pohdittiin ryhmässä. Uusi tilanne ajoi heidät hakemaan turvaa toinen toisistaan. Ja se sellainen rakkauden ja yhteyden asenne, joka heihin oli Jeesuksen opetuksen aikana syntynyt, vei heidät yhteen silloin, kun tuli outo ja uusi tilanne. Sitten jae 14. Nämä kaikki pysyvät yksimielisesti rukouksissa, vaimojen kanssa ja Marian, Jeesuksen äidin kanssa ja Jeesuksen veljen kanssa. Toisaalta siinä oli tällainen isompi ryhmä, he ovat kaikki yhdessä ja huomatkaa yksimielisesti. Tämä sana unohtuu helposti, kun se on vain yksi sana siinä jakeessa. Mutta jos yhtään muistat, mitä on tapahtunut aikaisemmin,
Jaakob ja Johannes yrittää hankkia itselleen pääministerin paikkoja tulevissa Jumalan valtakunnan vaiheissa, kun Kristus tulee ja perustaa valtakuntansa. Siellä on joku Pietari, joka kysyy heti kun Johanneksen kanssa Jeesus pikkusen juttelee, että mitenkä sitten tämän käy. Hän heti halusi kiinnittää huomioon itsensä kysymällä muistakin. Ja siellä oli muita, jotka napisivat ja nurisivat ja epäilivät niin kuin Tuomas. Tätä oli kaikki taustalla ja eivät ne koskaan olleet yksimielisiä. Ja nyt tässä loppujen lopuksi ovat yksimielisiä rukouksissa. Sitten edelleen jäi 15 vielä kertoo, että niinä päivinä Pietari nousi veljien keskellä, kun väkeä oli koolla, noin 120 henkeä. Se tiimi oli jälleen koolla, kaikki kristityt hyvin tiiviisti yhdessä. Ja sitten vielä 10 päivää sen Jeesuksen taivaaseen astumisen jälkeen, apostolien teot 2.1, ja kun helluntai-päivä oli tullut, olivat he kaikki yhdessä koolla. Toisin sanoen, heillä oli tällainen yhteys ja tällainen tiimi, joka valmisti heitä helluntaita varten. Kuvittele, mitä olisi tapahtunut, jos sen sijaan, että apostolien teot 2.1 kertoo, että kun helluntai-päivä tuli, he olivat kaikki yhdessä koolla. Se kertoisikin jotakin tämän tapaista. Ja kun helluntai-päivä tuli, niin Pietari oli vierailulla anoppinsa tykönä. Matteus istui rupattelemassa entisten veronkantajatovereittensa kanssa. Jaakob ja Johannes piti omaa solua jossakin nurkan takana, miettien, miten he saisivat parempia paikkoja ja palkkaluokkia tulevassa Jumalan valtakunnassa. Andreas istui pilkkiongella jossakin laiturin nokassa. Filippus katseli jalkapalloottelua Kapernaumin ja Jerusalemin välillä, ja Bartolomeus seurasi innostuneena televisio-uutisia. Ei olisi ollut mitään helluntaita, koska se yhteys, joka näiden välille oli syntynyt, oli helluntain edellytys. Toisin sanoen heillä oli tällainen yhteys. Ja sitten se yhteys synnytti tarpeen myöskin järjestäytymiseen, jakeet 15-26. Siellä oltiin istumassa yhdessä ja Pietari opesi tajuamaan, että tästä täytyy olla jonkinlaista järjestystä. Meitä on jo niin monta. Ja nyt tässä järjestäytymisessä mä aion ottaa 4 asiaa esille. Miksi, ketkä, miten ja mikä oli sen järjestäytymisen tulos. Se järjestäytyminen merkitsi sitä, että valittiin uusi apostoli. Apostolin virassa oli ollut Juudas Iskariot, ja Juudas Iskariot oli pettänyt Jeesuksen Kristuksen, oli masentunut, pettynyt, paennut, heittänyt rahat takaisin ylimmäisille papeille, ostettuaan Jeesuksen niillä 30 hopearahalla, joka oli orjan hinta. Ja sitten loppujen lopuksi mennyt ja hirttänyt itsensä. Ja se oli ehkä hyvin kipeä paikka opetuslapsille. Yksi tiimin jäsen oli poissa. Vaikka siinä sitten kyllä kävi ilmi, että Juudas oli ollut ainoastaan ulkojäsen. Hän ei sisäisesti koskaan ollut kuulunut apostoleihin. Niin kuin Jeesus itse sanoi jo ennen Juudan kavaltamista ja kuolemaa. Hän sanoi Johannes 17.12, että minä varjelin heidät apostolit sinun nimessäsi, eikä heistä joutunut kadotukseen yksikään muu kuin se kadotuksen lapsi, että kirjoitus kävisi toteen. Ne muut olivat Jumalan lapsia ja Juudas kadotuksen lapsi alusta saakka, mutta hän oli siinä joukossa ollut mukana. Nyt herää kysymys, miksi piti valita joku Juudan tilalle? Apostolien teot 12.2 kertoo siitä, kuinka Herodes mestautti Jaakobin. Ja Raamattu ei kerro mitään, että Jaakobin tilalle olisi valittu joku toinen apostoli. Minkä takia Juudan tilalle valittiin apostoli? Ja nyt sanoisin, vastaus löytyy nimenomaan siitä, että Juudas ei koskaan ollut tosi apostoli. Hänet oli pantu siihen joukkoon sitä erityistehtävää varten, että hän sai kunnian kavaltaa Jeesuksen. Mutta hän ei ole koskaan uudesti syntynyt Jumalan lapsi. Hän oli pysynyt koko ajan kadotuksen lapsena. Jotkut ovat tehneet sellaisen periaatteen siitä, että valittiin uusi apostoli Juudan tilalle, mormonit esimerkiksi.
Ja mormonit tekevät jatkuvasti sillä tavalla, että heillä on 12 apostolia, ja sitten kun yksi niistä apostoleista kuolee, he valitsevat aina uuden apostolin sen tilalle. Joskus niillä on hyvin pitkiä riitoja ja taisteluja siitä, kuka sen kunnian saa, että tulee tällaiseksi apostoliksi. Ja heillä on erilaisia suuntia. Siellä on liberaalimormoneita ja konservatiivisia mormoneita, ja kukin suunta yrittää saada oman edustajansa apostolin virkaan. Heidän ongelmansa on siinä, että kun Raamattu kertoo, että eräänä päivänä taivaasta tulee uusi Jerusalem alas. Ja sitten ilmestyskirja 21.14 sanoo, että sillä uudella Jerusalemilla on muurit, ja sillä muurilla on 12 perustusta, ja niissä 12 perustuksessa on 12 karitsan apostolin 12 nimeä. Siinä on oikein 3 kertaa mainittu tämä sana 12 siinä yhdessä jakeessa. Niin silloin täytyy olla pientä tungosta, kun ne kaikki mormonien historian aikaiset apostolit yrittää saada nimiänsä mahtumaan niihin 12 perustukseen. Jumalan tarkoitus alun pitäen on se, että siellä oli ainoastaan ne 12 nimeä. Ja koska Juudas ei ollut tosi apostoli, niin hänen nimensä ei sinne kuulu, ja sitä varten valittiin uusi Juudan tilalle. Mutta sen jälkeen, kun Jaakob mestattiin apostolien teot 12.2, ei tarvittu enää uutta apostolia, sillä Jaakobin nimi jäi sinne uuden Jerusalemin perustuksiin. Seuraava kysymys. Ketkä tulivat kysymykseen? Ja ensinnäkin kysytään, että mitä vaadittiin siltä, joka tuli kysymykseen, ennen kuin valittiin ne miehet. Ja nyt Raamattu antaa muutamia selvityksiä meille siitä, minkälainen apostolin virka on, ja toiseksi, mitä vaaditaan siltä mieheltä, joka voidaan valita ja asettaa apostoliksi. Ja ensinnäkin meille käy ilmi tästä apostolien teot 1, jakeesta 21 ja 22, mikä on apostolin tehtävä. Jae 22, hänen tulee ylösnousemuksen, Jeesuksen ylösnousemuksen todistajaksi meidän, eli muiden apostolien kanssa. Siis apostolin tehtävä on olla Jeesuksen ylösnousemuksen todistaja ja julistaja maailman keskellä. Ja nyt tässä myös kerrotaan, mitä vaaditaan siltä ihmisiltä, joka tulee apostoliksi. Pietari sanoi, niin pitäisi yhden niistä miehistä, jotka ovat vaeltaneet meidän kanssamme kaiken sen ajan, jona Herra Jeesus kävi sisälle ja ulos meidän tykönämme. Johanneksen kasteesta alkaen hamaan siihen päivään, jona hänet meiltä otettiin ylös, tulemaan hänen ylösnousemisensa todistajaksi meidän kanssamme. Siis toisin sanoen apostolin tulee olla silminnäkijä, joka on saanut henkilökohtaisen kokemuksen Kristuksesta aina Johanneksen kasteesta alkaen koko ajan. Hän tiesi Jeesuksen, tunsi Kristuksen kasvoista kasvoihin lihan mukaan, niin kuin Paavali sanoo. Jos olemmekin tunteneet Kristuksen lihan mukaan, emme nyt enää tunne, kun on Pyhän Hengen aika. Sitten apostolin tuli olla valittu todistaja. Kun Jeesus puhui apostoleille, hän sanoi, te ette valinneet minua, vaan minä valitsin teidät ja asetin teidät, että te menisitte ja kantaisitte hedelmää ja niin edespäin. Johannes 15.16. Ja saman luvun 27. jae, ja te myös todistatte, sillä te olette alusta asti olleet minun kanssani. Siinä oli niitä apostolin pätevyysvaatimuksia. Edelleen kun Pietari kertoo Korneliukselle siitä, ketkä ne ylösnousemuksen todistajat olivat, niin hän sanoo apostolien teot 10, jakeesta 39 ja 41 saakka, kuinka Kristus tapettiin, ja sitten sanotaan näin. Hänet Jumala herätti 3. päivänä ja antoi hänen ilmestyä, ei kaikelle kansalle, vaan Jumalan ennen valitsemille todistajille, meille, jotka söimme ja joimme hänen kanssaan sen jälkeen, kun hän oli kuolleista noussut. Apostolin piti olla yksi niistä, jotka Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen söivät ja joivat hänen kanssaan. Esimerkiksi Johannes 21 kertoo tästä, kuinka Jeesus paistoi kalaa ja leipää opetuslapsille järven rannalla, kun he tulivat kalastamasta. Tällainen suhde apostolilla oli Jeesukseen Kristukseen. Edelleen he käyttivät vielä aikaa Jeesuksen kanssa. He eivät aina sattumalta
visiteeranneet Jeesusta ylösnousemuksen jälkeen ja käyneet paiskaamassa kättä. Se oli sitä kiva, kun sä nousit kuolleesta, hei vaan nyt mulla on kiire. Vaan meille kerrotaan, että Jeesus oli muuttanut niiden miesten elämän, joita kutsuttiin apostoleiksi. Esimerkiksi kun Pietari ja Johannes apostolien tekojen 4. luvussa tulivat Sanhedrinin, eli juutalaisten neuvoston eteen, ja heitä tarkkailtiin, niin sanottiin tällä tavalla, kun he näkivät Pietarin ja Johanneksen rohkeuden ja havaitsivat heidän olevan koulun käymättömiä ja oppimattomia miehiä, he ihmettelivät, ja he tunsivat heidät niiksi, jotka olivat olleet Jeesuksen kanssa. Jeesuksen vaikutus oli jättänyt jälkensä näihin miehiin. Se ei ehkä ollut sitä, mitä me kuvittelemme, että me ajattelimme, että ne 2 miestä säteilivät siellä neuvostossa ylimaallista kirkkautta ja kaikki näyttävät, että ne on ihan erilaisia kuin me. Ei se pelkästään siitä ollut kysymys. Heidän käytöksestään heijastui Jeesuksen olemus ja ehkä se antoi jollakin tavalla semmoisen alkuepäilyksen, mutta luultavasti heidät tunnettiin niiksi, jotka olivat olleet Jeesuksen kanssa siitä, että joku oli nähnyt heidät kävelevän Jeesuksen kanssa ympäri ja ehkä keskustelevan Jeesuksen kanssa. Silminnäkijöitä oli paljon, mutta he olivat olleet niin kauan Jeesuksen kanssa, että oli erinomainen mahdollisuus löytää todistajia siitä, että he olivat käyttäneet aikaa Jeesuksen kanssa. Tässä oli apostolin pätevyysvaatimukset, ja niitä ihmisiä ei ollut kovin paljon, mistä apostolit olisi voitu valita. Ja sitä varten niistä 120 hengen joukosta muutama kelpasi. Ja niistä seurakunta asetti 2 ehdolle. Ja ne 2, jotka asetettiin ehdolle, olivat Mattias ja Barsabas, jonka lisänimi oli Justus. Justus tarkoittaa oikeudenmukainen. Ja sitten näistä keskusteltiin ja näistä rukoiltiin. Tässä oli ne pätevyysvaatimukset. Sitten seuraava kysymys, miten näistä valittiin? Ja mä sanoisin, että ensinnäkin se ei ollut ehkä ihan korrekti se tapa, jolla apostoli valittiin. Kuinka niin? Sen takia, että heillä ei ollut pyhää henkeä vielä ohjaamassa heitä. Ja niin he tekivät sellaisen valinnan, joka varmasti rajoitti Jumalan mahdollisuuksia. He asettivat 2 ehdolle ja sitten vasta he rukoilivat. Ja mitä he rukoilivat? Kummanko näistä 2 sinä olet valinnut? Toisin sanoen he antoivat Jumalalle 2 vaihtoehtoa, että me tykätään, että jompikumpi näistä on se oikea ja nyt sinä saat valita näiden 2 välillä. Sen sijaan, että he alun pitäen olisivat sanoneet Jumalalle, että näytä sinä kuka on se oikea mies ja sitten olisi niistä valittu. Joskus meillä ihmisillä on tapana ehdottaa Jumalalle tällaisia valintoja. Tilanne on suurin piirtein sama kuin Jeremian kirjassa. Jeremian kirjassa oli oikein vaikeasta ajasta kysymys ja silloin kun kansa päätti lähteä Egyptiin, niin Jeremia sanoi niille, että älkää ihmeessä lähtikö, se ei ole Jumalan tahto. Mutta silloin kansa halusi rukoilla. He sanovat profeetta Jeremialle, langetkoon rukouksemme sinun eteesi ja rukoile puolestamme Herraa Jumalaasi, kaiken tämän jäännöksen puolesta, sillä suuresta luvusta on meitä jäänyt jäljelle vähän, niin kuin omat silmäsi näkevät meitä olevan. Se oli hyvin hurskas alku. Se sanotaan, ja Herra sinun Jumalasi ilmoittakoon meille, mitä tietä meidän on kuljettava ja mitä meidän on tehtävä. Toisin sanoen Herra ei halunnut, että ne menee Egyptiin ollenkaan. Ja silloin nämä tekivät hienon suunnitelman, että me rukoillaankin niin, että tässä on 2 vaihtoehtoa, tommonen tie Egyptiin ja tommonen tie Egyptiin. Ja me rukoillaan Jumalalta vastausta, kumpaa tietä hän tahtoo meidän kulkevan. Ja silloin me tehdään Jumalan tahto, kun me mennään sitä tietä pitkin, joka on parempi niistä 2 huonosta tiestä. Tämän tapaisia rukouksia ehkä sullakin on elämässä ollut monta kertaa. Sä ehkä haluat itsellesi jonkun poika- tai tyttökaverin ja sä et ollenkaan ole varma, haluaako Jumala, että sulla on poika- tai tyttökaveri just sillä hetkellä. Ja niin sä painat ehdolle 2 ja sanot, että Herra, kumman sä näistä mulle annat. Ja suurin piirtein sama tilanne oli, ehkä ei näin karrikoidusti, siinä kun apostolit valitsivat sen yhden uuden apostolin joukkoonsa. Mutta onneksi Jumala on Jumala, joka ihmisten huonoja menettelytapoja kärsii ja korjaa. No niin, tästä valintatavasta mä otin jo hiukan esille, miten. Kun he valitsivat sen uuden apostolin, niin he tekivät sen heittämällä arpaa. Se tapa, millä sitä arpaa heitettiin, oli semmoinen, että
otettiin sellainen iso paperikorin näköinen pönttö. Ja otettiin 2 saviliuskaa tai kiveä. Ja yhteen liuskaan kirjoitettiin yhden ehdokkaan nimi ja toiseen liuskaan kirjoitettiin toisen ehdokkaan nimi. Pantiin ne kummatkin kivet sinne pönttöön ja sitten se ravistettiin ja ravistettiin ja ravistettiin kovemmin ja kovemmin. Ja se kivi, joka sieltä ensiksi pomppasi ulos, oli se, joka valittiin. Ja ajateltiin, että Jumalalla on mahdollisuus näyttää, kumpi näistä 2 kandidaatista valitaan, ja arpa lankesi sitten Mattialle. Tämä oli vanhan testamentin valinta, se oli arpomista, ja se oli tuttua juutalaisille, jotka arpoivat pappispalvelusten suorittamisvuoroja ja monta muuta asiaa. No tämä ei ole vain Uuden testamentin tapa. Kun Pyhä Henki tuli, niin sen jälkeen Pyhä Henki johdattaa kaikkeen totuuteen. Ja sen helluntain jälkeen kertaakaan missään ei Kristuksen seurakuntaa kehoteta arpomaan mitään asioita, vaan Jumala antaa vastaukset muulla tavalla. Kun Pyhä Henki halusi apostolien tekojen 13. luvun alussa, että pari apostolia lähtee julistamaan evankeliumia ulkomaille, niin Pyhä Henki ei sanonut sille seurakunnan johtajajoukolle, joka oli koossa, että hei kaverit, olisi kiva kun pari lähtisi teistä lähetystyöhön, mitäs vedettäisiin pitkää tikkua, ketkä ne on. Näin ei tapahtunut, vaan Pyhä Henki sanoi, että erottakaa Barnabas ja Saulus siihen työhön, jonka Jumala tahtoo. Ja toisin sanoen Pyhä Henki teki sen valinnan suoraan ilman minkäänlaisia välikappaleita. Ja tulos tässä ensimmäisessä arvonnassa, nyt kun se arvottiin ja ensimmäisessä ja viimeisessä seurakunnan piirissä tapahtuneessa, ainakaan Pyhän Hengen tahdosta tapahtuneessa, oli se, että Mattias valittiin ja sitä Justusta ei. Ja kummastakaan näistä ei oikeastaan sen jälkeen mainita. Jotkut sanovat, että siinä tapahtui virhe. Jotkut sanovat, että Mattiasta ei puhuta, johtuu siitä, että Mattias oli väärä apostoli. Ei Pyhä Henki siihen valintaan yhtynyt, että se paikka olisi pitänyt valita Paavalille ja säästää Paavalille, koska Paavalista tuli se apostoli, joka toi evankeliumin pakanakansoille. Se oli varmasti Jumalan tahto. Miksi ei? Näinkin monet sanovat. Mutta jos oikein tarkkaan ajatellaan, niin me huomataan ensinnäkin, että Paavali ei täyttänyt niitä apostolin pätevyysvaatimuksia. Hän ei ollut alusta asti Johanneksen kasteesta saakka käynyt sisälle ja ulos Jeesuksen Kristuksen kanssa. Edelleen, kun me tutkitaan Raamattua, niin me huomataan, että Raamattu hyväksyy Mattiaan. Missään kohdassa ei siihen suhtauduta nurjasti. Esimerkiksi jae 26 kertoo, että Mattias luettiin niiden 11 kanssa apostolien joukkoon. Edelleen apostolien teot 2.14. Pietari astui esiin niiden 11 kanssa. Mattias oli siis mukana jo ennen Paavalia. Sitten paljon myöhemmin apostolien teot 6.2 kertoo siitä, kuinka ne 12 kutsuivat kokoon apostolien joukon ja niin edespäin, kun oli tullut seurakuntaan ongelma. Ne 12 tarkoittaa, että Mattias oli mukana. Siihen aikaan Paavali oli vasta kasvamassa seurakunnan vainoajaksi. Toisin sanoen Raamattu hyväksyi Mattiaan valinnan. Ja 12 oli olemassa ennen Paavalia. Ja vielä kolmas syy, minkä takia on syytä olettaa, että Mattiaan valinta oli pätevä. Jos te muistatte yhden apostolien tekojen kirjoittamistarkoituksista, niin se oli nimenomaan puolustaa Paavalin apostoliutta. Ja jos Luukas olisi ajatellut, että Paavalin paikka olisi ollut se 12 apostoli, niin kyllä hän olisi jättänyt tämän Mattias-kertomuksen kertomatta ja korostanut, kuinka Paavali kuului niiden 12 joukkoon. Minkä takia Luukas, kun hän joutui supistamaan seurakunnan 30 vuoden historian jonnekin 35 tai 6 papyrusliuskaan, joka oli yhden kirjakäärön mitta, kuinka hän yksinkertaisesti valitsi tämän kertomuksen sinne mukaan, kun hän joutui kauhean paljon aineistoa jättämään pois. Jos tämä ei ollut pätevä tapahtuma ja otti takin pois Paavalin apostoliudesta. Se, että tämä kertomus ylimalkaan on Luukkaan evankeliumissa, osoittaa, että se Mattiaksen valinta oli oikea. No niin, tässä nyt oli se Jeesuksen seuraajien valmistautuminen. Heillä oli keskinäinen yhteys, heillä oli oikea oppi, heillä oli paljon tietoa tämän valmistautumisen tuloksena. Heillä oli yhteyttä, heillä oli järjestys, heillä oli toimintasuunnitelma
ja heillä oli Jeesuksen antama lähetyskäsky. Oli yksi ainoa asia, joka enää puuttui, ja se oli Pyhän Hengen voima. Ja siksi tämä ei riittänyt, vaan jotakin muuta tarvittiin. Ja tämän apostolien tekojen 1. luvun valmistautumisen jälkeen edessä on sitten apostolien teot 2, nimeltään Pyhän Hengen muuttopäivä. Mä pistin ton sanan muuttopäivä otsikoksi nimenomaan siitä syystä, että me tajuttaisiin, että Pyhä Henki ei syntynyt ensimmäisenä helluntaipäivänä. Kun me puhutaan Pyhän Hengen tulosta, niin hyvin moni ajattelee, että Pyhä Henki ei ollut olemassakaan sitä ennen, ja yhtä äkkiä Pyhä Henki jo oli olemassa, ja hän alkoi tehdä työtä. Tästä ei ollut kysymys. Jos te luette tarkkaan Pietarin helluntai-saarnan, niin te huomaatte, kuinka Pyhä Henki oli puhunut meidän isämme Daavidin kautta 1000 vuotta aikaisemmin jo monia asioita, niin kuin hän siellä sanoo. Pyhä Henki oli olemassa ennen helluntaita. Pyhä Henki oli olemassa ennen Kristuksen maailmaantuloa. Pyhä Henki oli olemassa ennen maailman luomista. Ja Pyhä Henki oli olemassa iankaikkisuudesta alkaen samalla tavalla kuin isä ja poika. Ja Pyhä Henki oli jopa tehnyt työtä maan päällä huomattavan paljon ennen helluntaita. Daavid rukoilee ja synnin tunnustusrukouksessaan, älä ota minulta pois Pyhää Henkeäsi. Mitä tapahtuu sitten helluntaina? Ennen helluntaita Pyhä Henki oli käynyt kylässä täällä maailmassa, mutta hän oli asunut isän tykönä. Helluntai oli Pyhän Hengen muuttopäivä, jolloin hän muutti asumaan tänne maailmaan, kun Kristus oli astunut ylös taivaaseen. Kristus sanoi, että ellei minä mene pois, ei puolustaja Pyhä Henki tule teidän tykönne, mutta kun minä menen isän tykö, niin minä hänet teille lähetän. Apostolien tekojen 2. luvun jäsennys. Jakeet 1-14, hengen tulo. Jakeet 14-40, julistus hengessä. Jakeet 41-47, elämä hengessä. Ja mä otan ton ensimmäisen kohdan vain tässä luennossa esille. Ensiksi taustaa. Juutalaisilla oli olemassa 3 juhlaa. Ja ne 3 juhlaa olivat pääsiäinen, helluntai ja lehtimajan juhla. Kaikilla näillä juhlilla on myöskin hengellinen, uusitestamentillinen merkitys. Sen pääsiäisen merkitys ensinnäkin on siinä, että silloin teurastettiin pääsiäislammas. Ja se pääsiäislammas, se syötiin kokonaan, siitä ei saatu luuta rikkoa, ja sen verellä siveltiin oven pielet ja oven päällinen. Mutta kynnystä ei, koska sen uhrikaritsan veri oli liian arvokasta jaloin tallattavaksi. Ja se olisi ollut suuri rikos, niin kuin hebrealaiskirjeen 10. luvussa kerrotaan niistä, jotka tallaavat jalkoihinsa Jumalan pojana, pitävät epäpyhänä liiton veren, jossa heidät on pyhitetty ja niin edespäin. Tämä pääsiäislammas on kuva Kristuksesta. Paavali kirjoittaa 1. korintolaiskirje 5:7. Onhan meidän pääsiäislampaamme Kristus teurastettu. Hänen verensä on pelastava voima, ja se veri pelastaa ja erottaa maailmasta, niin kuin se pihtipielin ja oven päälliseen sivelty karitsan veri erotti ja erottamalla pelasti Israelin kansan egyptiläisistä. Toinen pääsiäisen merkitys hengellisesti on se, että pääsiäisenä tuotiin heilutusuhri Jumalan temppeliin. Ja se tarkoitti sitä, että siellä oli ohran ensimmäinen sato, vielä epäkypsä, mutta siellä täällä oli muutamia kypsiä tähkiä. Ja silloin sinne mentiin pellolle ja poimittiin ne kypsät viljat. Niitä saatiin ehkä 1 kourallinen, muutama tähkä, ja ne tuotiin temppeliin ja uhrattiin Herralle. Se oli sadon ensihedelmä. Se oli uutislyhde, ja tämä kuvaa Kristuksen ylösnousemusta, kuinka Kristus oli ensihedelmä, joka nousi kuolleista. 1. korintolaiskirje 15:23, joka puhuu siitä, kuinka kaikki kuolevat Aadamissa, mutta kaikki tehdään eläviksi Kristuksessa, jokainen vuorollaan, esikoisena ja ensihedelmänä Kristus,
ja sitten Kristuksen omat hänen tulemuksessaan. Se esikoinen tarkoittaa ensihedelmää, se on sama sana alkukielissä. Tämä on toinen hengellinen merkitys, siis heilutusuhri kuvaa Kristuksen ylösnousemusta. Helluntailla oli myös oma merkityksensä, silloin oli ensimmäinen sato aikanaan. Ja se sato kerättiin, siellähän niissä maissa saadaan useampia satoja vuodessa. Tämä oli vuoden ensimmäinen sato talven jälkeen, se kerättiin ja se kuvaa seurakunnan syntyä, kuinka ne 3000 ihmistä saatiin Jumalan valtakuntaan. Se oli ensimmäinen suuri hengellinen sadonkorjuupäivä ja tämä on helluntain hengellinen merkitys. Sitten puhutaan myöhemmin lisää siitä. Lehtimajan juhla on muuten sadonkorjuun päättymisjuhla. Silloin koko sato, sen vuoden sato oli kerätty aittoihin ja sen merkitys on eskatologinen, eli tulevaisuuteen, lopun aikoihin suuntautuva. Silloin kun seurakunta on koottu talteen ja pakanain täysi luku on sisälle tullut, niin silloin seurakunta temmataan maailmasta pilviin. Ja tällä tavalla se Lehtimajan juhla kuvaa sitä, että se seurakunnan korpivaellus on päättynyt ja seurakunta vaeltaa perille Kristuksen tykö. Kaikilla näillä juhlilla on merkitys. Eikö se ole ihmeellinen asia, että Kristus, meidän pääsiäislampaamme, teurastettiin juuri juutalaisten pääsiäisenä ja ensimmäinen sato seurakunnan piirissä kerättiin juuri helluntaina juutalaisten sadonkorjuujuhlana. Ja tuntuisi erittäin loogiselta ajatella, että Lehtimajan juhlana Kristus tulisi ja tempaisi seurakuntansa täältä pois. En minä sano, että niin tulee tapahtumaan, mutta katsokaa nyt allakoista. Se tapahtuu 7. kuun 15. päivänä se Lehtimajan juhla juutalaisen kalenterin mukaan, joka meidän systeemin mukaan on joskus lokakuussa. Että ehkä se on silloin. Loogiselta se tuntuisi, mutta minä emme sanomaan siitä asiasta mitään, eikä tarvitsekaan mitään varmaa sanoa. Nyt helluntaina, kun tultiin koolle, helluntai oli se aika, jolloin kaikkein eniten Israelin kansaa oli Jerusalemissa. Jumala osasi käyttää näitä julkistamistilaisuuksia fantastisella tavalla. Hän antoi Kristuksen kuolla ristillä silloin, kun siellä oli Jerusalem täynnä väkeä ja kaikki näkivät. Ja sitten helluntaina oli vielä enemmän ihmisiä Jerusalemissa. Ja niin Jumala käytti näitä tällaisia kansan kokoamistilaisuuksia hyväksi tehdäkseen ihmeitä. Syy, minkä takia helluntaina oli vielä enemmän väkeä koolla, oli se, että se vuoden aika oli huomattavasti parempi kuin pääsiäisen vuoden aika. Silloin oli auringon paistetta ja kaikki kevätmyrskyt oli ohitse. Matkustusolosuhteet oli paljon paremmat. Silloin saatettiin tulla myöskin veneillä ja laivoilla eri puolilta Rooman valtakuntaa. Ja oli tarpeeksi lämmintä, että voitiin nukkua ulkona. Ja sitä paitsi juutalaisen lain mukaan helluntai oli julkinen vapaapäivä, jolloin toisin sanoen kaikki palkkatyöläiset Jerusalemissakin vapautettiin ja kaikkialla muualla olivat vapaita tulemaan Israeliin. Ja näin helluntai näistä kaikista juutalaisten juhlista oli se juhla, jolloin eniten väkeä tuli Jerusalemiin. Ja silloin annettiin pyhä henki ja silloin syntyi seurakunta. Tämä helluntain taustasta. Mitä kertoo apostolien tekojen 2. luku pyhästä hengestä? Mitä tapahtui ensimmäisenä helluntaina? Ja siitä vielä muutama asia. Kun helluntaipäivä oli tullut, olivat he kaikki yhdessä koolla. Ja tuli yhtäkkiä humaus taivaasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää, ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakantuivat ja asettuivat heidän itse kunkin päälle. Ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyiksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Ja Jerusalemissa asui juutalaisia, Jumalaa pelkääväisiä miehiä, kaikkinaisista kansoista, mitä taivaan alla on. Ja kun tämä ääni kuului, niin kokoontui paljon kansaa ja he tulivat ymmälle, sillä kukin kuuli heidän puhuvan hänen omaa kieltänsä. Ja he hämmästyivät ja ihmettelivät sanoen, katso, eivätkö nämä kaikki, jotka puhuvat, ole galilealaisia? Kuinka me sitten kuulemme kukin sen maan kieltä, jossa olemme syntyneet?
me parttilaiset ja medialaiset ja eelamilaiset ja me, jotka asumme Mesopotamiassa, Juudeassa ja Kappadokiassa, Pontossa ja Aasiassa, Frygiassa ja Pamfyliassa, Egyptissä ja Kyrenen puoleisen Libyan alueilla, ja täällä oleskelevat roomalaiset, juutalaiset ja käännynnäiset, kreetalaiset ja arabialaiset. Me kuulemme kukin heidän puhuvan omalla kielellämme Jumalan suuria tekoja. Ja he olivat kaikki hämmästyksissään, eivätkä tienneet mitä ajatella, ja he sanoivat toinen toisillensa, mitä tämä mahtaakaan olla. Mutta toiset pilkkasivat heitä ja sanoivat, he ovat täynnä makeata viiniä. Mitä tämä Raamatun kohta kertoo meille Pyhästä Hengestä? Muutamia asioita vain niistä 10, mitä siinä on. Ja ensimmäinen on tämä: Pyhällä Hengellä on jumalallinen alkuperä. Tuli yhtäkkiä humaus taivaasta. Siis toisin sanoen Jumalan luota. Aivan samalla tavalla kuin Kristus tuli maailmaan Jumalan luota, samalla tavalla Pyhä Henki tuli taivaasta. Tämä ei ollut ainoastaan joku kokemus, joku sellainen symbolinen tapahtuma, jotakin, joka voidaan mitata vain opetuslasten kokemuksen syvyydellä, vaan tässä oli kysymys todellisesta Pyhän Hengen muutosta, persoonan muutosta taivaasta maailmaan. Toisaalta se oli historiallinen tapahtuma. Helluntai ei koskaan ole ollut vain joku kokemus, vaan helluntai oli nimenomaan todellinen tapahtuma, jossa yksi persoona, Pyhä Henki, tuli maailmaan. Ja tästä uskovaisilla ihmisillä maailmassa on erilaisia ja vääriä käsityksiä. Suurelle osalle kristikuntaa Pyhä Henki ja helluntai on joku valtava kokemus, ja me hengellistämme koko Pyhän Hengen väärällä tavalla. Niin, että meiltä katoaa joku todellisuus, taju Pyhän Hengen olemisesta persoona, henkilö, joka ajattelee, tietää, toimii, tahtoo, tuntee aivan samalla tavalla kuin Jeesus Kristus, Isä, sinä ja minä. Paitsi että se on täydellisempää kuin sinun ja minun tunteminen. Ja sen takia meillä uskovaisilla niin kummallisia käsityksiä, kun joku haluaa kokea jotakin suurta ja syvälle käyvää, hän puhuu Pyhästä Hengestä, ja monet ihmiset maailmassa rukoilevat uutta helluntaita ja rukoilevat, että Jumala avaa taivas ja vuodata Pyhä Henkesi tänne meidän keskuuteemme. Ja minä haluan sanoa, että älä rukoile tällä tavalla. Osoita, että sinä et ole ymmärtänyt Raamattua. Jumalalla on yksi ainoa Pyhä Henki, ja Pyhä Henki muutti asumaan tänne maailmaan ensimmäisenä helluntaina. Eikä Jumala ole toista Pyhää Henkeä, jonka hän heittäisi taivasta tänne maan päälle aina silloin, kun ihmiset tarvitsisivat suuria tunnekokemuksia. Uuden helluntain rukoileminen on aivan sama kuin sinä rukoilisit aina uutta joulua, että kun Kristus taas tänä jouluna tulisi tänne maailmaan. Meidän on helpompi ymmärtää se, että Kristus on persoona ja rukoilla Kristusta niin kuin persoonaa, henkilöä rukoillaan. Mutta me kavennamme sen, mitä Jumala Pyhästä Hengestä ilmoittaa, usein sellaiseksi pinnalliseksi tunneväreilyksi. Ja silloin, kun jossakin rukoushetkessä tippa tulee silmäkulmaan ja värinä selkäpiihin, niin sinä, että nyt Pyhä Henki tulee lähelle. Tätä on Pyhä Henki. Ja Raamattu ei missään kerro meille, että Pyhä Henki olisi tätä. Ja jos sinä puhut jonkun psykiatrin kanssa näistä, niin se sanoo, että ei se ole Pyhän Hengen työtä, että se menee parilla diapamilla ohitse. Toisin sanoen, Pyhä Henki on jotakin enemmän kuin ihmisen tunteiden väreily. Tämä on se, mitä haluan sanoa. Pyhä Henki voi saada aikaan ihmisten tunteiden väreilyä, eikä kukaan osaa soittaa niitä erilaisia kieliä siinä ihmisten tunteiden kanteleella niin hyvin kuin Pyhä Henki. Mutta meidän on hyvä nähdä, että Pyhä Henki on enemmän kuin hänen vaikutuksensa ihmisen tunneelämään. Tämä on se, mitä mä haluaisin sanoa. Pyhä Henki vaikuttaa muuhunkin kuin tunneelämään. Hän vaikuttaa ihmisen tietoon hyvin paljon. Hän johdattaa teidät kaikkeen totuuteen, sanoi Jeesus. Ja toisin sanoen Pyhä Henki on uskovan kotiopettaja, joka antaa meille selvän tajun siitä, mitä Jumala ilmoittaa. Ja siellä, missä tämä näkökulma esimerkiksi Pyhän Hengen toiminnasta puuttuu, niin siellä ei ole Pyhää Henkeä ymmärretty. Ja Pyhä Henki tekee meistä myöskin Kristuksen todistajia. Kun Kristus antoi lähetyskäskyn, hän sanoi, että kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te tulette olemaan minun todistajiani. Ei siis Pyhän Hengen todistajia, eikä Jehovan todistajia, vaan Kristuksen todistajia. Pyhä Henki tekee Jeesuksen todistajaksi, mä palaan tähän vielä. Ja edelleen sanotaan, että Pyhä Henki myös
kirkastaa Kristuksen. Hän on minut kirkastava, sanoo Kristus Pyhästä Hengestä Johannes 16. Ja Pyhä Henki kiinnittää aina Kristukseen. Ja vaikka siinä olisi minkälaisia tunnekokemuksia, ja vaikka olisi kuinka tulisia kieliä sinun pääsi päällä, ja vaikka kuinka kävisi tuulispäitä, mutta Kristus ei kirkastu, niin silloin ei ole Pyhän Hengen toiminnasta kysymys. Pyhä Henki tuli maailmaan, hän lähti Jumalasta ja Jumalan tyköä. Ja tällä tavalla hän tuli konkreettisena historiallisena tapahtumana asumaan maailmaa. Hänen tämän hetken osoitteensa on siis täällä maailmassa, uskovaisten ihmisten sydämissä. Sitten kun siinä puhutaan, että tuli väkevä tuulispää, niin mä haluaisin huomauttaa, että se tuuli tässä on vertauskuvallinen ilmaisu. Tässä sanotaan nimenomaan niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää. Se ääni muistutti jotakin tällaista, mutta Luukkaan suuren sanavaraston kyvyt eivät riitä kuvaamaan, mitä tapahtui. Kun Pyhä Henki tuli, ei inhimillisillä käsitteillä pystytä operoimaan näissä asioissa tarkasti. Ja niin Luukas joutuu sanomaan niin kuin väkevä tuulispää, ikään kuin tulisia kieliä. Huomatkaa ikään kuin. Nämä ovat nimenomaan alkutekstin sanoja. On vaikea kuvata yliluonnollista luonnollisilla sanoilla. Ja niin Luukas valitsee sellaisia sanoja, jotka antavat jotenkuten samantyyppisen vaikutelman. Näitä ei ole siis tarkoitettu konkreettisiksi sanoiksi, niin kuin nämä sanat niin kuin ja ikään kuin tässä sanovat. Se, mikä tässä yritetään sanoa, on se, että Pyhä Henki tuli. Ja Pyhä Henki tuli konkreettisella tavalla, niin että siitä saatiin kuulohavainto, humaus. Siinä oli voimakas ääni, niin kuin sanotaan jakeessa 6, kun tämä ääni kuului. Se oli toisinaan niin voimakas, että koko Jerusalemiin se kuului. Se ei ollut mikään pieni sellainen lirutus. Ja sitten saatiin tuntoaistin kautta, sellainen tuuli tunnetaan iholla. Ja edelleen saatiin näköhavainto, ikään kuin tulisia kieliä. Pyhä Henki tuli niin konkreettisesti, että siitä saatiin monipuolinen aistihavainto yliluonnollisesta tapahtumasta. Sen täytyy olla jotakin sellaista kuin tornado, joku sellainen valtava voima. Mutta tämä sitä konkreettisuudesta ja jumalallisesta alkuperästä. Sitten meille kerrottiin, että Pyhä Henki tulee ihmisen tasolle. Sinne, missä sinä olet. Pyhä Henki täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ajatelkaa kuinka proosallista. Ne eivät ole polvillaan rukoilemassa, eivät heittäytyneet kasvoilleen maahan, eivät edes juhlasti seisoneet pitäessä jotakin hienoa liturgiaa. Meille ei kerrota, että he rukoilivat sinä hetkenä. Luultavasti eivät, koska he istuivat. Ja juutalaisen tapaan ei kuulu, että rukoillaan istualtaan kovinkaan paljon. Ja täällä nyt ne apostolit ja muut olivat ja ne istuivat. Ja silloin Pyhä Henki vuodatettiin. Ne olisivat varmasti halunneet, että he olisivat olleet kasvoillaan maassa tai polvillaan tai jotenkin juhlallisessa tilanteessa. He olivat jossakin muualla kuin temppelissä, ilmeisesti. Ehkä he eivät olleet siellä yläsalissa, niin kuin tavallisesti sanotaan, että siellä Pyhä Henki vuodatettiin. Mutta sinne pienen yläsalin on vaikea ehkä mahduttaa niitä 120 henkeä. Sitä me emme tiedä. Luultavasti he ovat jossakin isommassa huoneessa. Mutta missään tapauksessa se ei ilmeisesti ollut mikään huone, joka oli annettu hengelliseen käyttöön. Se oli myöskin erittäin proosallinen paikka. Ja nyt Pyhä Henki tulee sinne, missä he istuivat ja missä he olivat. He eivät olleet kaikkein pyhimmässä. He eivät palvoneet, mutta heidän ongelmiensa keskelle Jumala antoi armon hengen. Ja se, että Pyhä Henki tulee sinne, missä he ovat, puhuu juuri siitä, että Pyhä Henki on armon henki. Hebrealaiskirje 10:29. Ja minusta on valtava ajatella, että Pyhä Henki annettiin nimenomaan tässä tilanteessa. Mikä oli se tilanne? He olivat kieltäneet Jeesuksen. He olivat juosseet pois, kun Jeesus vangittiin, paenneet. Pietari oli valehdellut 3 kertaa, että hän ei kuulu Kristuksen seuraajiin. Kaikki heidän pyhyytensä, heidän uskonnollisuutensa oli karissu maahan. Kaikki heidän lupauksensa oli petetty. Ja he eivät ansainneet enää mitään. Ja tähän tilanteeseen tuli Pyhä Henki. Jumala ei antanut Pyhää Henkeä apostolien tekojen 28. luvussa opetuslapsille palkkioksi hyvin suoritetusta vuosikymmeniä kestäneestä palveluksesta,
vaan Jumala antoi Pyhän Hengen apostolien tekojen 2. luvussa, kun he ovat pettäneet ja menettäneet kaiken. Ja he oli pakko elää yksin armosta. Ja tämä on Jumalan tapa tässä ja nyt. Sinun ei tarvitse enää odottaa, että sinusta tulisi parempi, vaan sinä saat omistaa Pyhän Hengen voiman siinä tilassa, niiden ongelmien keskellä, jossa sinä elät. Juuri niissä lankeemuksissa, jossa sä olet tällä hetkellä, Pyhä Henki kuuluu sinulle. Sillä Pyhä Henki annetaan syntisille ihmisille. Hänen tehtävänsä on muuttaa sinut, ja sinun tehtäväsi on vain ottaa hänet vastaan ja antaa hänen hallita sinun elämääsi. Muuten sen jälkeen, kun Pyhä Henki tuli maailmaan, missään Uudessa testamentissa ei sanota, että meidän pitää odottaa Pyhää Henkeä. Sitä ennen odotettiin, kunnes Pyhä Henki tuli maailmaan. Sen jälkeen Pyhä Henki on valtavan paljon halukkaampi täyttämään sinut, kuin mitä sinä olet täyttymään Pyhällä Hengellä. Ei sun tarvitse odottaa, sinä saat omistaa tässä ja nyt. Pyhä Henki tulee siihen, missä sinä istut. Tässä ja nyt. Ja missä on avoin sydän, Pyhä Henki täyttää. Eikä sen tarvitse temppuja, ei tarvita ihmeellisiä kokemuksia. Tarvitaan vain avoin, vastaanottava sydän. Ja tämän läksyn me voimme oppia siitä, mitä apostolit kokivat. Seuraava askel. Pyhä Henki on Jumalan läsnäoloa uskovan elämässä. Siis Pyhä Henki on Jumalan läsnäoloa. Tuli merkitsee Jumalan läsnäoloa. Kun Israelin kansa vaelsi kohti luvattua maata siellä erämaan vaelluksellaan, Jumala kulki heidän edellään tulenpatsaana. Kun Mooses kohtasi Jumalan autiomaassa, Jumala ilmestyi hänelle tulessa palavana pensaana. Ja nyt tässä on kysymys Jumalan läsnäolosta. Pyhä Henki on Jumalan henki. Paavali käyttää ilmaisuja Jumalan henki ja Pyhä Henki tarkoittaen samaa. Ja Kristuksen henki ja Kristus teissä tarkoittaen samaa kuin Pyhä Henki. Roomalaiskirje 8, 9-11 puhuu tästä. Ja esimerkiksi ensimmäinen korintolaiskirje 3.16. Ettekö tiedä, että te olette Jumalan temppeli, että Jumalan henki asuu teissä. Näin Pyhä Henki merkitsee, että Jumala on läsnä tavallisen uskovaisen ihmisen elämässä. Ja me saamme omistaa Jumalan voiman omaan elämäämme. Edelleen Pyhä Henki on jokaista uskovaa varten. He tulivat kaikki Pyhällä Hengellä täytettyiksi, jae 4. He näkivät ikään kuin tulisia kielet, jotka jakaantuvat ja asettuvat heidän itse kunkin päälle. Toisin sanoen Pyhä Henki kuuluu jokaiselle Jumalan lapselle. Ei ainoastaan papeille, ei ainoastaan evankelistoille taikka niille, joista lauletaan, että tähdet Herran töitä tulkitsee. Vaan Pyhä Henki annetaan jokaiselle uskovaiselle, ja jokaisella Jumalan lapsella on Pyhä Henki nykyaikana, jolla ei ole Kristuksen henkeä, ei ole hänen omansa, kirjoittaa Paavali Roomalaiskirje 8. Mutta kaikki eivät ole täynnä Pyhää Henkeä tänä aikana, mutta Pyhän Hengen täyteys on tarkoitettu jokaiselle. Ja se, onko joku Pyhällä Hengellä täytetty vai ei riipu Pyhästä Hengestä. Hän on valmis täyttämään jokaisen, joka on valmis täyttymään. Siis Pyhä Henki on sinua varten tänään. 5. askel. Pyhä Henki antaa voiman todistaa. Jae 4. He alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä Henki heille puhuttavaksi antoi. Ja sitten jae 11. Me kuulemme kukin heidän puhuvan omalla kielellämme Jumalan suuria tekoja. Pyhä Henki teki heistä Kristuksen todistajia. Näin Kristus oli ennustanut, kun Pyhä Henki tulee teihin, te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani. Apostolien teot 1.8. Toisin sanoen, Pyhä Henki panee sinut todistamaan, ei mikään inhimillinen systeemi taikka yritys.
Ja tämä on hyvin tärkeää tietää ja tärkeää muistaa, mikä oli Jumalan suuri teko, mistä he julistivat. Katso Pietarin puhetta. Jeesuksen Kristuksen ylösnousemus. Hän elää tänä päivänä, hän on todellisuus. Puolet Pietarin saarnasta käsitteli pelkästään Kristuksen ylösnousemusta. Ja tämä on Jumalan suurin teko. Jumala teki miljoonia suuria tekoja. Tänä hetkenä puhuttiin suurimmasta teosta, Kristuksen työstä, jolla hän sinetöi ihmisen pelastuksen nousemalla kuolleista. Ja se, että Kristus nousi kuolleista, se oli se shokki, joka sai ne 3000 jerusalemilaista, jotka 7 viikkoa aikaisemmin olivat olleet Kristusta ristiin äänestämässä. Ne sai nämä Jerusalemin asukkaat siihen tilaan, että he olivat valmiita antautumaan Kristukselle. Edelleen 6. askel. Pyhä henki antaa yliluonnollisia kykyjä ihmisille. Opetuslapset pystyivät tekemään sellaista, mitä he normaalitilassa eivät olleet pystyneet tekemään. Heillä ei ollut mitään sellaista muutaman viikon tehokurssia kaiken maailman kielissä. Ja nyt yhtäkkiä Pyhä henki antoi heille oppimattomille ja koulua käymättömille ihmisille, niin kuin sanotaan Pietarista ja Johanneksesta apostolien teot 4.13, oppimattomia ja koulun käymättömiä miehiä. Antoi heille kyvyn puhua niitä sanomamini perille ihmisten sydämiin. Ne ovat sivistymättömiä galilealaisia, jotka eivät osanneet omaa kieltäänkään puhua kauniisti ja hyvin ja suurella sanavarastolla. Mutta Jumala käytti heitä niin, että mentiin heidän kykyjensä toiselle puolelle. Ja tällä tavalla Jumala pystyy tekemään ihmeitä. Toisin sanoen, meidän ei tarvitse tehdä työtä omien kykyjemme ja omien voimavarojemme turvin, kun viemme evankeliumia eteenpäin, vaan joka kerta, kun me puhumme jonkun ihmisen kanssa, meillä Pyhässä hengessä on lupa odottaa ihmettä. Se tilanne, jossa tämä tapahtuu, on minusta muuten merkittävä. Jos haluat verrata 2 asiaa toisiinsa, vertaa 1. Mooseksen kirja 11 ja apostolien teot 2. Siinä kerrotaan saatanan työstä ja Jumalan työstä. Saatanan työ oli se, että ihminen panee tornin pystyyn ja yrittää nostaa itsensä joksikin. Tuloksena oli se, että ihmiset alkavat puhua toistensa ohi. Hajosivat eri kieliryhmiin, eivätkä enää ymmärtäneet toinen toistaan. Se oli tuloksena saatanan työstä. Saatana erotti ihmiset toisistaan. Kreikan kielessä saatanan nimi on diabolos, joka tarkoittaa erilleen heittäjä tai erottaja. Ja nyt sitten toinen ihme, Pyhä henki tuli, ja hän yhdisti eri kieliä puhuvat ihmiset yhdeksi, Kristuksen ruumiiksi. Ja tämä ihme täyttyy vielä valtavan paljon voimakkaampana 1000-vuotisessa valtakunnassa, jossa näitä kommunikaatio-ongelmia ei enää ole sillä tavalla kuin meidän aikanamme. Siis toisin sanoen saatanan työ ja Pyhän hengen työ ovat toistensa kanssa äärimmäiset vastakohdat. Se, mitä Jumala haluaa sinun tekevän, on se, että sinä tuot vain Kristukselle ja annat Pyhän hengen käyttöön se, mitä sinulla on. Ajattele, mitä olisi tapahtunut, jos Johannes 6, se pieni poika, jolla oli 5 leipää ja 2 kalaa, olisi ajatellut, että eihän Kristus näillä nyt mitään tee. Parilla kuivettuneella kalalla ja ohraleivällä, jota sivistyneet ihmiset siihen aikaan eivät edes syöneet, kun vehnää piti syödä. Ja köyhä kansa ja eläimet syövät vain ohraa. Et enhän minä nyt näitä voi Kristukselle antaa, ja olisi pitänyt povessaan ja hävennyt niitä. Silloin se ihme olisi nyt tapahtumatta. Se, mikä on kaikkein suurin ihme, mitä evankeliumissa kerrotaan, se on nimittäin ainoa ihme, joka kerrotaan kaikissa 4 evankeliumissa. Ja jos se poika olisi hävennyt sen antamista Kristuksen käyttöön, mitä hänellä oli, niin ei olisi tapahtunut mitään. Mutta nyt hän toi Kristukselle sen, mitä hänellä oli, ja ihme tapahtui. Ensimmäisenä helluntaina ne sivistymättömät, karkeat, oppimattomat, koulua käymättömät galilealaiset antoivat Pyhän hengen käyttöön sen, mitä heillä oli, oman elämänsä. Ja katso, se ihme tapahtui. Niin tapahtui sen pienen pojan elämässä, apostolien elämässä, sinun elämässäsi ja minun elämässäni, silloin kun me annamme itsemme Pyhän hengen käyttöön. Ja vielä viimeinen askel. Pyhä henki antaa maailmanlaajan näyn. Maailmanlaajan evankelioimisnäyn. Jerusalemissa oli sinä päivänä ihmisiä,
kaikkialta Rooman valtakunnassa. Ja ihmetellään, minkä takia se sellainen pitkä ja monimutkainen luettelo näistä ihmisistä on sinne annettu. Sen takia, että Pietari haluaa osoittaa, että heti Pyhän Hengen tulosta alkaen evankeliumi kuuluu kaikille, sinulle ja minulle. Ja kun me katsotaan Pietarin puhetta, me huomataan ensinnäkin, että se kuuluu koko Israelille. Pietari puhuu sitä, että tietäköön nyt kaikki Israel, että meille ja meidän lapsille tämä lupaus on annettu, 2.36. Varmasti tietäköön siis koko Israelin huone. Huomatkaa, Jerusalemissa tähän aikaan asui ainoastaan 2 tai 2,5 sukukuntaa Israelista. Siellä oli Benjamin ja siellä oli Juuda ja siellä oli sitten osa leeviläisiä. Ja kaikki muut olivat jääneet siihen pohjoiseen valtakuntaan, jotka vuonna 722 oli viety Assyriaan. Ja olivat hajonneet sinne muiden kansojen sekaan ja heitä ei ole löytynyt vieläkään kunnolla. Mutta jotkut tutkijat ovat viime vuosina ruvenneet sanomaan, että ne 10 sukukuntaa, jotka olivat siellä, eivät sittenkään koskaan täysin menettäneet omaa erityisluonnettaan. Ja heillä säilyi tietoisuus siitä, että he kuuluvat Jumalan valittuun kansaan. Ja nyt he sanovat, että kun Pietari puhui helluntaina, ja siellä oli läsnä tällainen pitkä luettelo erilaisista ihmisistä, erilaisia ihmisiä oli siellä paikalla eri kansoista, niin Luukas kirjoitti tämän luettelon muistin osoittaakseen, että myös niistä 10 sukukunnasta joka ainoasta oli läsnä väkeä. Ja kun Pietari sanoi varmasti tietäköön koko Israelin huone, niin hän ei tarkoittanut ainoastaan niitä paria sukukuntaa, vaan myös niitä kaikkia muita. Se lupaus kuului teille ja teidän lapsillenne koko Israelin huoneelle. Ja tämä on yksi näky tästä jakeesta. Ja toinen on sitten se, että Pyhällä Hengellä on kansainväliset silmät. Ja kun me katsomme maailmaa hänen silmillään, me saamme kansainvälisen näyn, maailman laajan näyn, niin että me tajuamme, että Pyhä Henki haluaa, että Kristusta julistetaan kaikkialla. Ja siellä, missä Pyhä Henki tekee työtä, siellä Pyhä Henki johtaa meitä sitä samaa kaavaa, jonka Jeesus antoi apostolien teot 1.8. Jerusalemissa, Juudeassa, Samariassa ja maan ääriin asti. Kotona, omalla paikkakunnalla, omassa kansassa ja sitten maan ääriin asti. Kaikki tämä tarvitaan, sekä koti että maailman ääret. Ja kuule, sinä, joka olet nuori ihminen, jolla on elämä edessäsi, mä olen varma siitä, että kun sinä annat Pyhän Hengen itsesi täyttää, niin Pyhä Henki antaa sinulle ne maailmanlaajat näyt ja kansainväliset silmät. Niin, että sinä voit tehdä jotakin maailman evankelioimiseksi. Niin, että jokainen ihminen saa kuulla sanoman Kristuksesta, että kaikki ihmiset kaikkialla voivat tehdä parannuksen.